No niin, arvoisat sukulaiset ja muutama tuttu, jotka ovat rynnänneet tähän. Kiitos teille. Palkkionne on runsas lukuinen. Ja hyvät muut runouden ystävät, meillä on tänään aiheena Anselm Hollo, joka on runoilija, joka kieltäytyi unohdukselta. Ja mun vieressä on vanha ystäväni puolen vuoden sadan takaa, Hannu Ylilehto, mestarikääntäjä ja aikanaan lupaava runoilija itsekin. En tiedä, mihin se sitä uuvahti, mutta hän voi vielä yllättää meidät. Ihan lyhyt kroniikka, miksi Anselm Hollosta piti tehdä kirja. Hollohan on merkittävä tämmöinen harmaa eminenssi, joka on tehnyt Ginsbergia. Hän oli sen oikein Ginsbergin luottohenkilö. Sitten hän on tehnyt, esimerkiksi kun oli tämä Albert Hallin suuri runopamaus, niin hän tunsi kaikki nämä tyypit, koska hän oli Markku Lahtelan kanssa jo kääntänyt heitä suomeksi. Sitten tässä on hänen kenties tunnetuin tämä Troubar, ja Hannuhan on vääntänyt tästä, että se on Troubadouri, ja hienon tämmöisen päättelyketjun tuossa omassa kokoelmassaan. Ja sitten Korvus, eli Korppi, niin kuin tuossa näkyy, hän pukeutui vuodesta 95 mustiin, eli Korppi ja Korpin raakunta oli hänen tämmöinen niin kuin oma runoilija-identiteetti. Ja sen, mikä tekee Hollon ihan helkkarin vaikeaksi tyypiksi jäljittää, että Suomessa on 6 kappaletta, 6 dokumenttia SKS:n kirjastossa ja siinä on kaikki. Ja hän on kirjoittanut kymmeniin erilaisiin tällaisiin aikansa mielipidelehtiin, että hän on todella hajottanut omat molekyylinsä ja ne molekyylit on edelleen meidän keskuudessa. Mulle Hollo tuli eteen 5-6 vuotta sitten, tämä on tämmöinen huutokauppanäköjä, 5-6 vuotta sitten, kun Hollon kirjastoa tarjottiin Suomeen ja SKS esimerkiksi kieltäytyi vastaanottamasta. Ja mä päätin, että mä en halua jäädä historiaan ihmisenä, joka ei ymmärrä tätä. Se oli Hollon ensimmäinen tämmöinen kotiinpaluu. Sitten me ruvettiin katsoa, että jotain täytyisi tehdä, jotta Holloa ei unohdeta. Yhtäkkiä me löydettiin Hannun kanssa itsemme tämmöisestä kansainvälisestä projektista, jossa Jielin arkistoon digitoitiin koko Hollon kokoelma. Kaikki pienet lippuset ja lappuset. Ja me oltiin siinä 3-4 vuotta. Hollon entiset työnantajat, Otava, VSO, SKS, eivät halunneet sentilläkään rahoittaa tätä, vaikka hän oli puoli ilmaisiksi tehnyt niille vuosikymmeniä töitä. Me todettiin, että no ei se Hollokaan näistä paljon enempää saanut. Jollakin lailla tämä mosaikki hänestä niin kuin alkoi sitten valmistua. Ja jos ajatellaan esimerkiksi Pentti Saarikoskea, joka kylpi julkisuudessa, niin Hollo oli täysin antipodi, täysin vastakkainen. Hän vetäytyi ja hänen jälkeensä on pelkästään näissä runoissa. Sitä Hollon identiteettiä me lähdettiin sitten hakemaan. Ja hänhän oli hyvin erikoinen hahmo, täysin piittaamaton. Esimerkiksi vuonna 1911, siis 9/11, niin hän tajusi, että hän tarvii passin siinä vaiheessa. Hän oli Green Cardilla elostellut Amerikassa. Ja sitten häneltä ruvettiin ottaa sormenjälkiä, mutta hänellä ei ollut enää sormenjälkiä, koska hän oli hakannut konetta niin kauan. Eli me ruvettiin hakemaan tälle runoilijalle sormenjälkiä. Ja Hannu teki jättimäisen työn 1700 runosta. Hän valitsi siis tuon runokokoelman. Ja kerro hieman, minkä tyyppinen Hollo sieltä oikein löytyi. No niin, tämä oli homma, josta me ei oikein tiettykään, että mihin me heittäydytään siinä vaiheessa, kun aloitettiin. Ja itse asiassa minä tajusin sen vasta, kun minulla oli kasassa Hollon koko tuotanto, noin 1700 runoa Dropboxin tiedostoissa. Ja siinä vaiheessa, kun minulla oli jo kokonaiskuva, minulla oli melkein kasassa tämä suomennosvalikoima, joka kattaa ikään kuin pitkittäisleikkauksena Hollon tuotannon
noin vuodesta 60 aina postuumeihin runoihin, jotka julkaistiin viimeiset vuonna 2016 hänen kuolemansa jälkeen. Ja vaikka kysymyksessä on Beat-sukupolven yksi vahva edustaja, niin kyllä täällä on hänen tuotannossaan kaikki muutkin tyylit ja koulukunnat näkyvillä kuin pelkkä Beat. Ja se on tehnyt tästä työstä elämäni ehkä toiseksi parhaan keikan, koska se on vaatinut aikamoista venyttämistä omaltakin kääntäjän kieleltä, mutta se on ollut tavattoman palkitseva siinä mielessä, että tässä nyt on aika monipuolinen läpileikkaus Anselm Hollon runotuotannosta koossa. Ja Hollohan oli paitsi vaatimaton ihminen, niin käsittämätön verkostoituja. Siis aikaa ennen internettiä oli Kalevi Lappalainen, oli jo Yhdysvalloissa. Hän kirjoitteli Pekka Tarkalle kirjeitä. Ja ne kirjeet on pieniä taideteoksia, ne on siis ihan helvetin hauskoja. Ja me saatiin Pekka Tarkalta esimerkiksi näitä kirjeitä, hän löysi vielä ja me otettiin niitä tähän. Elikkä tämä, ja hän oli käsittämätön tämmöinen generöösi, että kaikki mikä hänellä oli, ystävyyssuhteet hän jakoi. Ja sitten hän oli runoilijoiden runoilija, että hän tiesi kyllä oman asemansa ja kirjoitti itsensä siihen. Mutta se sama verkostoituminen ja anteliaisuus näkyy sitten myös hänen runoissaan. Nimenomaan tämä runoilijoiden runoilija-epiteetti on varsin osuva, koska hän ikään kuin eli koko elämänsä ja tuotantonsa ajan tällaisessa runoilijoiden verkostossa, sekä elävien että kuolleiden runoilijoiden verkostossa, joita hän koko ajan luki, käänsi, lainasi, pölli heiltä repliikkejä ja omisti heille omia runojaan, ikään kuin keskustellen koko ajan sen runoilijoiden kiltaveljeskunnan kanssa, joka oli hänelle pääosin jopa henkilökohtaisia tuttuja 60- ja 70-luvun Englannissa ja Yhdysvalloissa. Ja hän oli esimerkiksi Allen Ginsbergin luottohenkilö, esimerkiksi kun huuto mennättiin sensuroida täällä jo Tajo-kustantamossa, niin Ginsberg valtuutti Hollon asiamiehekseen, ja nämä herrat pysyivät ystävinä siis koko elämänsä, ja sitten kun Ginsberg kuoli, niin tämä Halleyn komeetta oli tuolla taivaalla. Hollo väänsi sen Heil Bebop-komeetaksi ja kirjoitti komean muistorunon. Oliko se 100 mustapää härkää takapihalla? No 100 musta häntä peuraa oli kyseessä. Tämä sanaleikki johtui siitä, että Bebop-musiikki oli Beat Generationin yksi musiikillinen inspiraatio 50-luvulta 60-luvulle. Ja ilmeisesti Hollon kaveripiirissä beboppia kuunneltiin samalla tavalla kuin me kuuntelemme nuoruutemme biisejä ihan hautaan asti. Hollohan sillä lailla jännää, että hän joku sanoo hänestä, että runoilijan suurin testi on hengissä pysyminen. Ja se on ihan käsittämätöntä, miten hän pysyy hengissä. Että näillä pikkulippusilla hän ei tienannut kyllä taatusti yhtään mitään. Sitten mä oon lukenut näitä Tuomas Anhavan kirjeitä, jossa hyvin tarkkaan Tuomas Anhava korjaa, että et ole vielä valmis runoilija. Ja että hän ihan käsittämätöntä, miten hän on niinku pysynyt hengissä. Mutta sitten muutama hauska juttu vielä, kun hän ja Matti Rossihan tapasi BBC:ssä Lontoossa. Ja mä tapasin Pertti Salolaisen vielä, varmistin yhden jutun. Mä oon aika tarkka, että ne tarinat, mitä mä kerron, on suhtkoht tosia. Ja Hollo ja Rossi tulee siis tupakalta sieltä, ja Pertti Salolainen lukee tosissaan Suomeen jotain uutissähkettä, ja Hollo tuikkaa sen paperin alareunasta palamaan. Sitten mä kysyin Salolaiset, että miten sinne, no minä sitten päätin sen tarinan siihen, missä se paloraja oli, mutta onneksi ei tullut mitään hälytystä. Kyllä me muutama sana vaihdettiin siinä. Että nämä oli hurjia veijareita. Niin, näitä herkullisia anekdootteja on useampiakin tuossa Kaitsun elämäkertateoksessa. Alun perinhän meidän piti tehdä tästä yksi kirja yksiin kansiin. Mutta kun tätä aineistoa rupesi kummallakin
karttumaan yli alkuperäisen suunnitelman, niin sitten päätettiin tehdä kaksi erillistä kirjaa, jotka toivottavasti täydentävät toisiaan ja pelaavat sillä tavalla yhteen, että Kaitsun kirja on hyvin kulttuurelli, kultivoitu, ammattimiehen, kirjallisuuden tutkijan tekemä muotokuva runoilijasta oikeassa historiallisessa ja kulttuurisessa kontekstissaan. Ja tämä minun valikoimani Hollon runoutta on ikään kuin samaa tarinaa, mutta runoilijan itsensä kertomana sisältäpäin nähtynä. Koska yksi tärkeä piirre Hollossa, kuten kaikissa muissakin runoilijoissa, lienee, että hänen oma elämänsä oli hänen runoutensa keskeinen aihevarasto. Että hänen runoutensa näin niin kuin kronologisena sarjana noudattelee hänen elämän vaiheitaan ja kertoo konkreettisista tapahtumista. Ja sieltä nousee muutama isompi teemakin esille, josta kerron kohta. Joo. Ja mä oon monesti miettinyt, että puhutaan sananvapaudesta, niin ainoastaan runoudessa sana voi olla vapaa. Ja tuossa Hollon runoudessa, minkä takia me nyt tehtiin 3-4 vuotta pro bono käytännössä työtä, on innostanut se, että siis se hurjapäisyys, että se on jonkinlainen niin kuin surmanajaja, joka ajaa sitä. Ja siis se käsittämätön rohkeus, millä hän näitä runojaan tekee, että sen aistii jokainen. Ja varmaan kääntämisessä sen on huomannut erityisen hyvin, minkälainen tämmöinen niin kuin surmanajaja hän on ollut. Täytyy tunnustaa päätä, on joskus palellut, mutta onneksi ei pitkään, koska tämä Hollon profiili sallii riskinoton, hurjapäisyyden ja roson. Vaikka hän on erittäin tarkka kielen ammattilainen, runouden ammattilainen. Isänsä oli J.A. Hollo, joka osasi vissiin 13 tai 15 kieltä ja käänsi sujuvasti. Kotikielen oli saksa. Sitten menivät sotapakoon Tukholmaan, ruotsi, ja sitten tultiin Suomeen. Niin hän, isä opetti parissa kuukaudessa Anselmille siis suomen kielen, piti mennä kouluun. Ja sitten hän oli todella niin kuin jänniä elämänvaiheita, että hän meni vaihto-oppilaaksi USAan, jossa hän röökas ja kaikkea. Hänet heitettiin tämmöistä porvarillisesta perheestä ulos. Ja hänet sijoitettiin loppukaudeksi New Yorkiin, joka oli hänelle ensimmäinen onnenpotku. Että hän sai siellä kuluta kaikkia klubeja, polttaa mitä poltti. Ja ne kaikki vaikutteet, eli runoilijaksi tullaan vain elämälle. Ja tätähän nämä beat-tyypit niin kuin korosti, että teoriaa voit lukea vaikka kuinka paljon, mutta tämä tietynlainen agenda ja sen ajan hengittäminen ja suodattaminen. Mä luulen, että Anselmo on just tämmöinen suodatin, jonka molekyylit on nyt saatu jotenkin näihin kirjoihin. Kyllä siellä on hyvin paljon samoja sävyjä, mitä varsinaisten beat-runoilijoiden tuotannossa, koska hän oli asiantuntija nimenomaan omassa työssään näissä piireissä. Hän käänsi monipuolisesti, niin hänellä oli valtava valikoima tyylejä, sanastoja, ilmaisun välineitä, joita hän käytti sitten hyväkseen omassa tuotannossaan. Siis hän oli aivan hillittömän tuottelias kääntäjänäkin. Ei pelkästään eurooppalaista, vaan myös aasialaista ja amerikkalaista alkuperäiskansojen kirjallisuutta. Joo. Kääntänyt. Sitten hän oli myös erittäin pidetty opettaja, muun muassa Lucia Berlin, siivoja raportti oli hänen kollegansa siellä, mutta hän oli vuosikymmeniä heittopussina ja internet-arkaivissa on hyvin paljon hänen luentojaan. Mutta sitten hän oli metodina muun muassa tämmöinen pieleen kääntäminen, eli hän pani jotkut oppilaat kääntämään Kataloniasta ja sanoi, että ei me osata tätä sen kun käännätte vaan. Tulee mieleen, että Jukka Kemppinen kysyi Paavo Haavikolta kerran vähän niin kuin kehuja johonkin lorkakäännökseen, niin Haavikko sanoi, että sehän näyttää oikein hyvältä. Niin Kemppinen sanoi, että ethän se osaa espanjaa. Joo, mutta kyllähän mä näen, miten se lorottaa. Eli sä voisit 2-3 näytettä lukea, miten Hollon runot lorottavat. No itse asiassa nämä ei kauheasti lorota, nämä on aika
aika sovinnaisia noin valintoja, koska odotin täällä vähän sovinnaisempaa yleisöä paikalle. Mutta hänellä oli muutamia isoja teemoja halki koko tuotantonsa. Hän kirjoitti erittäin hellyttävästi ja rakastettavasti ja ihastuttavasti lapsistaan, vaimostaan tietyssä elämänvaiheessa. Hän kirjoitti jonkun verran opettajakollegoistaan ja opiskelijoistaan, ja sitten hän käsitteli koko ajan omaa runoilijan työtään ja runoilijan identiteettiä. Omat lapsuusmuistot säestivät näitä teemoja ihan alusta loppuun, että se suomalaisuus kyllä eli hänen muistoissaan, vaikkakin Suomi alkoi esiintyä yhä kauemmaksi etääntyvinä kaikuina sitten loppuvaiheessa. Mutta pari esimerkkiä, miten hän seurasi lapsiaan ja ihasteli sitä lasten välitöntä kykyä ilmaisuun, muun muassa näin. Siis ihan tosissaan, miksi kaikki nämä sanat? Miksi en antaisi niitä tyttärelle? Hän väsää niistä runon, hänellä on kykyä. Miksi nämä runot, ajattelin, jos ystävyyttä pystyy ilmaisemaan pomppimalla ylös alas? Hänen kahdesta ehkä niin kuin pääasiallisesta porvarillisesta ammatistaan toinen oli radiotoimittajana Lontoossa toimivinen ja toinen tällaisena kiertävänä, sanoisinko luovan kirjoittamisen opettajana amerikkalaisissa yliopistoissa. Ja sitä elämänvaihettaan hän veti yhteen nostalgiseen sävyyn lempeästi ja ystävällisesti vuonna 1998 runossaan Los Estudiantes, jossa oli tällainen pätkä. He tulevat lähteäkseen parin vuoden päästä. Ja sitten pienkustantamot, tulevaisuuden alamaailma, avaavat heille porttinsa levälleen, laveaan, maanalaiseen, pienlehtien valtakuntaan. Ei pirumpi paikka elää, minäkin melkein koko ikäni siellä. Että elämän vaiheillaankin Hollo toteutti tiettyä beatnikin ja boheemin valintoja. Ilman muuta hän oli nimekäs ja kuuluisa runoilija, mutta kolusi hyvin tarkkaan kaikkia alakulttuureja sekä Britanniassa. Sulla on vielä yksi runo siellä, mutta jotenkin profeetallista tämä päätyi sitten Rosebudin kustantamoon, että hatun nosto Hannu Paloviidalle, joka jossakin tuolla varmaan luuhaa. Ja Hannuhan ystävällisesti sanoi, että niin kai tiedätään sitten, että he ei maksa palkkioita, mutta ei he myöskään peri kirjoittajalta mitään rahaa. Tämähän on todella hieno diili, että mennään tähän. Niin, kyllä Anselmillakin tuolla on aika satiirisia heittoja tästä nälkärunoilijan asemasta ja nälkätaiteilijan ikuisesta kohtalosta. Sopii katsoa sieltä tarkemmin. Mutta otin vielä yhden esimerkin. Loppuvuosiensa tuotannossa hän teki tiliä hyvin koskettavasti elegiseen, nostalgiseen sävyyn omasta menneisyydestään, omasta asemastaan, uransa pettymyksistä ja voiton hetkistä. Ja hän veti yhteen. Tämä koko runo on kaikessa koskettavuudessaan tuolla. Ihan hyvä, kun sai olla hyvien ja älykkäiden puolella, tekopyhyttä ja aivotonta valtaa vastaan. Ihan hyvä, kun sai kirjoittaa sen, mitä milloinkaan ei saanut kenellekään sanotuksi. Ihan hyvä, kun sai olla runoilija, rakastaja. Sanojen rakastaja. Sen verran täytyy itse meitä kehastaa, että onko joku
Siis joku ihan varmaan sanoi, että olisi ollut tosi kiva, kun tässä olisi ollut ne englanninkieliset vielä, mutta me kehitettiin vasta repliikki tähän, että nehän on jo julkaistu. Ja Yhdysvalloissa on tekeillä, Hollon siis vastaava tuommoinen antologia, että me ollaan siinä tehty maailman ensi ilta, ja Hollosta ei ole mitään biografiaa tekeillä, että kyllä me siinä mielessä niin on tehty jotain ainutlaatuista. Mutta sitä mä mietin, että meidän ikäisille, tuossa on Saksalan Harri ja Elina, niin kaikkihan me muistetaan jotakin niin kuin Hollosta. Et Harrihan sä voisit tulla nyt laulamaan vaikka miten mielelläni. Eli sieltä pulpahtaa tällaisia. Ja sekin on hieno, se kirjallinen, se oli Otavan myydyin kirjallinen äänilevy, niin sehän meni täysin Saarikosken piikkiin. Saarikosken muksut, niitä lallatettiin, mutta B-puoli oli Hollon. Ja sitä ei pidä unohtaa. Sehän Tapio Lipponen kertoo, miten valtava elämys, kun hän luki tämän runon. Se on vähän niin kuin tämmöinen niin kuin raamatullinen. Ja se runo riivasi häntä koko yön, ja hän oli pakko niin kuin säveltää se valmiiksi. Me muistetaan tämä miten mielellään. Sitten on tämä merimakkararuno, että muistatko sinä ulkoa sen? Joo. Niin se, monihan aina, niin kuin, se on jossakin uuden runon antologiassa, monihan aina niin kuin putka ottaa. Et sieltä putkahtelee näitä Holloja, mutta selvästi, että kyllä se sukupolvi on nyt melkein tässä 10 kappaletta, joka Hollon niin kuin muistaa. Että tämä on nyt kiva katsoa, että saastutammeko me nyt niin kuin uuden sukupolven tässä. Saako he tämmöisen Hollo-infektion? Ja kaikki merkit näyttää siihen, että tämmöinen beat-tyyppinen runo, että se on tietyllä lailla ikuista. Että kyllä se niin kuin iskee vielä läpi, paheellistaa näin, ihmisiä. Näin 50-lukulaisena minua suuresti lämmitti se, miten Hollo osoittautui myös suureksi Beatles-faniksi ihan alusta lähtien. Ja hänen runoissaan on useitakin heittoja Beatlesien konsertteihin, niihin elämyksiin, mitä 60-luvun puolivälissä Beatlesit sillekin runoilijaporukalle, beatnikeille, tuotti. Ja hän muistelee jossain runossaan Beatlesien viimeistä sitä katolla pidettyä konserttia, mainiten, että siihen konserttiin sivilisaatio loppui, tai loppui sivilisaatio sellaisena kuin me sen tunnemme. Ja sitten sen verran, hän on niin vaatimaton tyyppi, että hän on, siis tiedetään, että Paul McCartney, eli Makka, meni ensimmäisenä ostamaan siis Hollon sen, mikä se ensimmäinen runo kokoelma oli. And it is a song, joo, oli tämä. No niin, ja Hannu löysi sieltä siis säkeet. Kerroppa se Madonna-tarina. Erässä tämän kokoelman runossaan esiintyy se Madonna, eli Madonna englanniksi. Ja en muista sitä nyt ulkoa tähän hätään, mutta sain siitä semmoisen assosiaation, että Madonna, Lady Madonna, it is a song, että tämä. Eli pari vuoden päästä siitä Paul McCartney julkaisi Lady Madonna-biisin, kun hän oli ostanut Hollon kirjan. Wiggins olisi voinut olla pieni säe, josta Makka sai idean omaan sävellyksensä. Hyvä, kiitos. Hyvät rakkaat sukulaiset ja runouden ystävät, niin kiitos kun saavutte kaikki paikalle. Ja signeeraamme tuossa noin läheisellä tiskillä. Kiitos.